No niin, koira. Sitten lähdetään Julkun Pro-radalle. Sitten Fripakoiran matkassa valitaan huonoista heitoista parempi, tai siis vähemmän huono. Joo, ei oo tää. No joo, matkaa on. Joo. Enemmänkin porukkaa. On pillisuora. Mikä on koiran mielipide? Aha, okei. Okay. Hai Oma. Anna mulle. Kiitos. Hyvä. Hyi saakeli. Kiitos. Olet hyödyllinen. Oo. Hippa, tule juomaan. Hippa, tule juomaan. Tule, ota hörppä. Ei kiinnosta. Olisiko kiinnosta? Ei. Näin hieno juomakuppi aikea lapaa. Se kumma. Onko Hippa kivaa? Onko? Seis. On tää kyllä. Ruuhkainen, mutta kiva. Sinä saat paljon ystäviä. Joo. Pitäisiköhän lähteä hakemaan Lidliltä vähän sponssikyselyitä tästä, koska tää aina vauhdittaa meidän hurjia reissujamme. Ja koira rupeaa olemaan aivan väsynyt. Näin. Väsyttääkö vai tarvitko aurinkolasit? No, vie Juhanille. Vie! Mene! Jaha. Täysmeihemi. Ja Fripakoiran matkassa on edennyt jo väylälle numero 17. Joo. Se on siellä jossain. Viimeinen väylä. Fripakoira ihan valmis. Kiekkovalinat putsi. Mako. Ja Origin. Viimeinen väylä. Ainoa metsäpilli. Hyvä koira. Koira valmiina auttamaan. Hyvä koira.